Moi, mulla on vaihtopötsä, niin kuin tuosta otsikosta varmaan huomaakin. Ja siis, mä en oo vaihdossa, mutta täällä on tosi hyviä vaihtopötsejä. Okei, nyt mä näytän ne. Numero 1 on tällainen. Ja sä lähetät eka ja sit sun on aivan pakko laittaa puhelinnumerosta tonne alle, muuten mä vaihdas sunkaan. Hihi. Numero 2 on tällainen. Numero 3 on tällainen kenguru. Numero 4 on tällainen ihana heppä. Numero 5 on tällainen. Numero 6 on tällainen. Numero 7 on tällainen. Ja numero 8 on tällainen. Numero 9. Numero 10. Numero 11. Numero 12. Numero 13. Numero 14. Numero 15. Numero 16. Ja numero 17. Sitten kun tässä on 20 tykkäystä, niin sitten mä voin vasta vaihtaa. Ja sitten sun täytyy laittaa puhelinnumero tonne alle, muuten mä vaihdosakaan. Ja sitten ja sä lähetät tekana. Okei, ei muuta. Moikka!